Hyvää huomenta. Viikko on kulunut pääsiäisestä. Vietämme siis ensimmäistä sunnuntaita pääsiäisestä ja tämän pyhäpäivän aiheena on ylösnouseen todistajia. Olen Aki Lautamo, Kemijärven kappalainen, palvelen tässä Jumalan palveluksessa liturgina ja saarnaajana tänään palvelee Ari Maaninka ja kanttorina Anni Pätsi. Esilaulajana avustaa Eeva Moilanen ja suntiona Jouni Kerkelä. Me käytämme yhteisenä synnintunnustusrukouksena vaihtoehtoa numero 704. Sehän löytyy sieltä virsikirjan liiteosasta. Ja saamme yhdessä rukoilla sitä, että kolmiyhteinen Jumala sanansa henkensä kautta meitä myös virvoittaa. Tervetuloa siis Jumalan palvelukseen Kemijärven kirkkoon. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Amen, amen.
Herra olkoon teidän kanssanne. Veljet ja sisaret Jeesuksessa Kristuksessa, tätä pääsiäisen jälkeistä ensimmäistä sunnuntaita vanhastaan kutsuttu myös valkoisten vaatteiden sunnuntaiksi, ja se liittyy siihen kristikunnan alkuvaiheen tilanteeseen, jossa oltiin ihan puhtaasti lähetystilassa ja vuoden aikana pyhät kasteet toimitettiin pääasiassa juuri pääsiäisenä. Pääsiäisestä alkoi sitten viikon jakso, jolloin kuljettiin niissä valkeissa vaatteissa kastepuvussa, johon oli puettu. Ja sitten viikon jälkeen sunnuntaina riisuttiin nuo valkeat vaatteet. Ja siihen liittyy se ajatus ja näköala, mitä on elää kristittynä, kastettuna tässä maailmassa. Me elämme maailmassa, mutta me elämme edelleen ylösnousemuksen todistajina arjessa. Vaikka nuo valkeat vaatteet eivät sitten enää viikon jälkeen olleet päällä, niin kuitenkin se lupaus säilyy. Kun meidät on kerran kasteessa liitetty Kristuksen kuolemaan ja ylösnousemukseen, niin meidät on todella kutsuttu myös ylösnousemuksen todistajiksi. Ja se onnistuu vain ja ainoastaan sillä tavalla, että me elämme siinä kasteen armossa palaamalla ja palaten joka päivä uudelleen syntisinä ihmisinä Jumalan kasvojen eteen, palaten luottamaan siihen lupaukseen, mikä meille on kasteessa annettu. Meidän kuolemamme on kuoltu, meidät on liitetty ylösnousemukseen ja meillä on toivo, meillä on tulevaisuus. Me saamme jälleen tulla tällä tavalla Jumalan kasvojen eteen, tunnustaa syntimme ja pyytää anteeksiantamusta ja sitä iloa elää ylösnousemuksen yhteydessä. Käytämme yhteisenä synnintunnustusrukouksena siis vaihtoehtoa numero 704. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Ylösnoussut Herra Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä, sinun syntisi annetaan anteeksi. Hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synnin päästön, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ylistä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on. Ylistä hänen pyhää nimeään. Ylistä Herraa minun sieluni. Älä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän antaa anteeksi kaikki syntini ja parantaa kaikki sairauteni. Hän päästää minut kuoleman otteesta ja seppelöi minut armolla ja rakkaudella. Aamen. Niin kuin vasta syntyneet lapset, tavoitelkaa puhdasta sanan maitoa, jotta sen ravitsemina kasvaisitte pelastukseen. Minä rakastan Herraa, hän kuulee minua. Hän kuulee hartaan pyyntöni. Kun huudan häntä avuksi, hän kuuntelee. Kuoleman köydet kiertyivät ympärilleni. Tuonelan kauhut ahdistivat minua. Minut valtasi tuska ja murhe. Silloin minä huusin Herran nimeä. Herra, pelasta minut. Herra on oikeamielinen ja laupias. Meidän Jumalamme on armollinen. Herra on avuttomien suojelija.
Kun voimani uupuivat, hän tuli avukseni. Nyt olen saanut rauhan, Herra piti minusta huolen. Hän pelasti minut kuolemasta, hän säästi silmäni kyyneliltä, ei antanut jalkani astua harhaan. Minä saan vaeltaa Herran edessä elävien maassa. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Niin kuin vastasyntyneet lapset, tavoitelkaa puhdasta sananmaitoa, jotta sen ravitsemina kasvaisitte pelastukseen. Korkeuksissa, Jumalalla rauha ihmisillä, joita hän Herra, meidän Jumalamme, sinä herätit poikasi kuolleista ja annoit monen todistajan julistaa hänen ylösnousemistaan. Auta meitä ottamaan uskossa vastaan heidän todistuksensa. Avaa silmämme näkemään, kuinka vapahtaja vieläkin tulee luoksemme sanassa ja sakramenteissa ja julistaa rauhansa. Karkota epäilyksemme ja vahvista uskomme niin, että tunnustamme hänet Herraksemme ja Jumalaksemme. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Tämän sunnuntain Vanhan testamentin lukukappale on Sakarian kirjat luvusta 8. Kuulkaamme Jumalan sanaa. Näin sanoo Herra Sebaot, jos tämä kaikki onkin uskomatonta niiden silmissä, jotka noina päivinä ovat jäljellä tästä kansasta, tarvitseeko sen olla uskomatonta minun silmissäni, kysyy Herra Sebaot. Näin sanoo Herra Sebaot, vielä minä pelastan oman kansani auringon nousun ja auringon laskun maista. Jerusalemiin minä tuon heidät asumaan. He ovat minun kansani, ja minä olen heidän Jumalansa, uskollinen ja vanhurskas. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Thank you.
Tämän sunnuntain toinen Raamatun lukukappale on apostolien teosta sen 3. luvusta. Kuulkaamme. Pietari alkoi puhua kansalle. Israelilaiset, miksi te ihmettelette? Miksi te tuijotatte meitä aivan kuin me omalla voimallamme tai hurskaudellamme olisimme saaneet tämän miehen kävelemään? Ei Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, meidän isiemme Jumala, on korottanut kirkkauteen palvelijansa Jeesuksen, hänet, jonka te luovutitte tuomittavaksi ja kielsitte Pilatuksen edessä, vaikka Pilatus oli päättänyt vapauttaa hänet. Hänet te kielsitte pyhän ja vanhurskaan, ja pyysitte vapaaksi murhamiehen, te surmasitte elämän ruhtinaan. Mutta Jumala herätti hänet kuolleista, me olemme sen todistajia. Jeesuksen nimi ja usko siihen antoi voimaa tälle miehelle, jonka te näette ja tunnette. Usko, jonka Jeesus antaa, on tehnyt tästä miehestä terveen, niin kuin te kaikki näette. Minä kyllä tiedän, veljet, että te niin kuin hallitusmiehennekin teitte tietämättömyyttänne sen, minkä teitte, mutta sillä tavoin Jumala pani täytäntöön sen, minkä hän ennalta oli ilmoittanut kaikkien profeettojen suulla. Hänen voideltunsa tuli kärsiä ja kuolla. Katukaa siis syntejänne, jotta ne pyyhittäisiin pois. Kääntykää, jotta Herra antaisi tulla virvoituksen ajan ja lähettäisi Jeesuksen teille ennalta valitsemansa voidellun. Tämä on Jumalan sana.
Nouskaamme kuulemaan pyhää evankeliumia Johanneksen 20. ensimmäisestä luvusta. Jeesus ilmestyi taas opetuslapsilleen, nyt Tiberiaan järvellä. Se tapahtui näin. Siellä olivat yhdessä Simon Pietari, Tuomas eli Didymos, Natanael Galilean Kaanasta, Sepedeuksen pojat ja kaksi muuta Jeesuksen opetuslasta. Simon Pietari sanoi, minä lähden kalaan. Me tulemme mukaan, sanoivat toiset. He nousivat veneeseen ja lähtivät järvelle, mutta eivät saaneet sinä yönä mitään. Aamun koittaessa Jeesus seisoi rannalla, mutta opetuslapset eivät tunteneet häntä. Jeesus huusi heille, kuulkaa miehet, onko teillä mitään syötävää? Ei ole, he vastasivat. Jeesus sanoi, heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte. He heittivät verkon, ja kalaa tuli niin paljon, etteivät he jaksaneet vetää verkkoa ylös. Silloin se opetuslapsi, joka oli Jeesukselle rakkain, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, hän kietaisi ylleen viittansa, jonka oli riisunut, ja hyppäsi veteen. Muut opetuslapset tulivat veneellä ja vetivät kalojen täyttämää verkkoa perässään, sillä rantaan ei ollut paljonkaan matkaa, vain parisataa kyynärää. Rannalle noustessaan opetuslapset näkivät, että siellä oli hiilloksella paistumassa kalaa sekä leipää. Jeesus sanoi heille, tuokaa tänne niitä kaloja, joita äsken saitte. Simon Pietari meni veneeseen ja veti verkon maihin. Se oli täynnä isoja kaloja, mutta vaikka kaloja oli paljon, kaikkiaan 153, verkko ei revennyt. Jeesus sanoi, tulkaa syömään. Kukaan opetuslapsista ei rohjennut kysyä, kuka sinä olet, sillä he tiesivät, että se oli Herra. Jeesus tuli, otti leivän ja antoi heille. Samoin hän antoi kalaa. Tämä oli jo kolmas kerta, kun Jeesus kuolleista noustuaan ilmestyi opetuslapsilleen. Tämä on pyhä evankeliumi. Kristus sinulle, Kristus. Kalastus on yksi suosituimmista harrastuksista. Meillä Suomessa sitä harrastaa noin 1,5 miljoonaa ihmistä. Osa ammatikseen tai virkistys- ja kotitaloustarpeeseen. Kalastajille on tärkeää tietää ja tuntea kalapaikat ja kalastukseen otolliset säät, samoin kuin varusteet, pilkkien muodot, verkkojen värit ja niin edelleen. Maailman mittapuussa kalastuksen kokonaismäärä on lähemmäs 100 miljoonaa tonnia. Kokonaismäärä jakaantuu merestä pyydettyyn 80% ja järvistä ja muista 20%. Huolimatta kalamiehen kateudesta, niin kyllä alan harrastajat järjestäytyvätkin kalastuskunnan kautta vuoropuheluun kalastuksen hoidosta, pyyntimenetelmistä ja mahdollisista rajoitteista. Nykyaikana kalastus on teknistynyt niin, että on saatavilla hienoja kaikuluotaimia, joilla voidaan paikallistaa suuret kalaparvet veden syvyyksissä ja houkutella ne hienoihin pyydyksiin. Tapana on, että suuret saaliit kuvataan älykännyköillä,
ja jaetaan sosiaalisessa mediassa somekavereille. Mutta meidän tulisi muistaa kaikesta huolimatta, että saalis annetaan, sitä ei oteta. Antajana on juuri kaiken luoja. Sitä varten meidän on rakennettava Raamatun ohjeiden mukaan oma sisäinen kaikuluotain, joka opastaa meidät määränsä suuremmille kalastusapajille, paratiisiin. Päivän evankeliumissa on kysymys myös kalastuksesta. Kalastuskertomus on erilainen kuin mihin olemme perinteisesti tottuneet. Kalastuspaikka on Tiberian järvellä Galileassa. Nimensä järvi on saanut Tiberian kaupungista, tarkemmin Rooman kuninkaan Tiberiuksen mukaan. Jeesus oli sanonut, että hän tapaisi opetuslapset Galileassa Matteuksen evankeliumin mukaan. Siksi, miksi Jeesus tapasi vain osan kerrallaan opetuslapsista, siihen meillä ei ole vastausta. Mikään ei kuitenkaan viitannut siihen, että osa opetuslapsista olisi luopunut uskostaan Kristukseen. Jeesuksen esiintyminen pikaisesti opetuslapsille ja sitten hänen ollen pois pitkähköjä aikoja saivat opetuslapset erityisesti Pietarin rauhattomaksi, niinpä he päättivät lähteä kalaan yöksi. Saalistakaan ei sitten tullut, niin luonnollisesti mieli muuttui apeaksi, kunnes rannalle oli tullut henkilö aamun hämärässä, kysyen heiltä, onko teillä syötävää. Jeesus ei kysynyt siksi, etteikö hän olisi tiennyt, että saalista ei tullut. Opetuslasten nähdessä hänet, jota he eivät tunteneet Jeesuksen ylösnousemisruumiiksi, sanoi Jeesus, heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte kalaa. Jeesuksen rakkaus opetuslapsia kohtaan oli tapahtumassa taas sen ilmeisen selvästi, kuten ennen ristiinnaulitsemista. Opetuslapset tekivät työtä käskettyään suuren kalastusmestarin ohjeiden mukaan, ja he alkoivat vetämään laahusnuottaa rantaa kohden, ja saalista oli kaikkiaan 153 kalaa, eikä verkko revennyt, vaan kesti lastin. Jeesus sanoi, tulkaa syömään, hän antoi leipää ja kalaa. Tälle 153 luvulle on annettu vertauskuvallisia arvoja. Eräs selitys on, että siihen aikaan tunnettiin 153 kalalajia. Näistä luvuista tulisi todiste, että kaikki kansat oli koottava Jumalan valtakuntaan. Vastaavasti päivän virressä laulettiin, monin kielin keskeltämme nousee kiitos Kristuksen. Yhteen Herraan uskallamme. Määränpää on yhteinen. Luokoon keskellemme hän ykseyden näkevän. Tuossa aterioimiskäskyssähän toistui jotain sitä, mitä oli aikaisemmin tapahtunut saman järven toisella rannalla. Silloin Jeesus oli ruokkinut 5 leivällä ja 2 kalalla 1000. Yhteinen ateria oli myös avannut Emmauksen tiellä vaeltaneiden opetuslasten silmät tunnistamaan Jeesuksen. Yhteinen ateria oli vakuuttanut myöhemminkin epäileville opetuslapsille, että Jeesus oli todella noussut kuolleista. Kukaan ei rohjennut kysyä, kuka sinä olet Jeesukselta. Johannes tunnisti Jeesuksen ensin ja sen jälkeen Pietari. Opetuslapset olivat vielä järkyttyneitä ja ymmärtämättömiä Jeesuksen kuolleista ylösnousemisesta, mutta heille alkoi valjeta tuossa kohtaamisessa asia. Pietari puhui kansalle päivän Raamatun sanan toisessa lukukappaleessa apostolien teossa. Minä kyllä tiedän, veljet, että te, niin kuin hallitusmiehennekin,
Teitte tietämättömyyttänne sen, minkä teitte, mutta sillä tavoin Jumala pani täytäntöön sen, minkä hän ennalta oli ilmoittanut kaikkien profeettojen suulla. Hänen voideltunsa tuli kärsiä ja kuolla. Katukaa siis syntejänne, jotta ne pyyhittäisiin pois. Kääntykää, jotta Herra antaisi tulla virvoituksen ajan ja lähettäisi Jeesuksen teille valitsemansa voidellun. Kalansaalis ihme on ainoa, jonka Jeesuksen tiedetään suorittaneen ylösnousemuksensa jälkeen. Se liittyy selvästi lähetyskäskyyn ja kasteeseen ja osoittaa, että opetuslapset voivat menestyä ihmisten kalastajina vain tottelemalla Jeesuksen sanoja. Tämän evankeliumin opetus oli mielestäni se, että Jeesus on suuri kalastaja, joka haluaa jokaisen kalamiehen sielun pelastuvan tästä maallisesta ajasta ja estää vääriin verkkoihin sotkeutumista. Tärkeintä on siis rakkaus Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan. Sen tähden tunnustamme yhdessä yhteisen uskon tunnustuksen. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Seurakunnalle ilmoitetaan, että elämän ja kuoleman Herra on kutsunut tästä ajasta iankaikkisuuteen seurakuntamme jäsenet Kalevi Armas Alatarvas 87 vuoden iässä sekä Susanna Maarit Kumpula omaa sukua Kareen 35 vuoden iässä.
rukoilkaamme yhteisten asioittemme ja toinen toisemme puolesta. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, sinä olet antanut meille oikeuden lähestyä sinua, poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä, ja tuoda sinulle pyyntömme ja kiitoksemme. Kuule meitä, kun rukoilemme yhteisten asioiden ja kaikkien lähimmäistemme puolesta. Sinä annat elämän ja sinä kutsut meidät pois, kun päiviemme määrä on täysi. Olet luvannut olla läsnä myös elämämme viimeisessä hetkessä. Kiitämme sinua armosta ja rakkaudesta, jota olet osoittanut poisnukkuneille Kalevi Armakselle ja Susanna Maaritille. Me kiitämme kaikesta hyvästä, mitä heidän kauttaan annoit. Uskomme heidät sinun haltuusi. Ole lähellä surevia omaisia. Lohduta heitä ylösnousemuksen ja iankaikkisen elämän toivolla. Auta meitä kohtaamaan oma kuolemamme Kristukseen turvautuen. Pyhä Jumala, taivaallinen Isämme, me kiitämme sinua sanastasi, jossa saamme kuulla äänesi. Lahjoita seurakunnallesi uskoa ja toivoa. Anna meidän myös kokea rakkautesi lämpöä, keskinäistä yhteyttä. Siunaa hiippakuntamme piispaa Jukka Keskitaloa ja seurakuntamme kaikkia työntekijöitä. Auta meitä kaikkia olemaan uskossamme raittiita ja innokkaita ja elämään sanasi mukaan. Siunaa kirkkomme ja koko kristikunnan lähetystyötä. Rukoilemme omien nimikkolähettiemme ja lähetystyön nimikkokohteiden puolesta. Kannamme eteesi Juha Saaren, hänen perheensä ja Juhan työn Inkerin kirkon yhteydessä. Kannamme eteesi Pauli Vanhasen työn Sudanin ja Etelä-Sudanin pakolaisten keskuudessa Ugandassa. Rukoilemme Kenian Matongossa tehtävän teologisen opetustyön puolesta. Kannamme eteesi myös Taiwanissa tehtävän työn ja Murmanskin ja Kantalahden alueella tehtävän lähetystyön. Kiitämme siitä tehtävästä, jonka olet antanut meille turvapaikanhakijoiden keskuudessa. Anna sille edelleen siunaus. Rukoilemme myös Baltian maissa tehtävän avustustyön puolesta. Ja vielä kannamme eteesi omaisuuskansasi Israelin, että se voisi tuntea ja tunnustaa Jeesuksen odottamakseen Messiaaksi. Me rukoilemme rohkaise ja vahvista niitä, joita vainotaan Kristuksen nimen tähden. Kokoa kansasi kaikkialta valtakuntaasi ja auta meitä toivossa odottamaan poikasi paluuta. Kiitämme sinua isänmaasta. Siunaa tasavallan presidenttiä, hallitusta, eduskuntaa, oikeuslaitosta. Anna kaikille päättäjille vastuuntuntoa niin, että he edistävät oikeudenmukaisuutta. Ohjaa heitä toimimaan erityisesti niiden parhaaksi, jotka ovat heikoimmassa asemassa. Siunaa kaikkia, jotka rakentavat tätä maata perustamalla ja hoitamalla yrityksiä, järjestävät monille työtä. Auta kaikkia niitä yrityksiä, jotka nyt tässä poikkeustilanteessa ovat hyvin vaikeassa tilanteessa. Auta meitä jakamaan lahjojasi niin, että kaikilla olisi kohtuullinen toimeentulo ja ihmisarvoinen elämä. Poista meistä keskinäistä kateutta. Opeta meitä suhtautumaan toisimme kunnioittavasti. Varjele maatamme sodalta ja onnettomuuksilta. Opeta meitä tuntemaan vastuumme luonnosta, ettemme ahneudessamme tuhoa ja saastuta sitä. Taivuta meidät katumukseen ja kääntymykseen, kun etäännymme sinusta ja alamme suosia syntiä elämässämme. Siunaa kotejamme, anna niihin anteeksi antavaa mieltä sinun läsnäoloasi. Auta vanhempia kantamaan vastuuta lapsistaan. Ohjaa lasten ja nuorten kasvua.
Auta meitä kaikkia pysymään seurakuntayhteydessä tai löytämään tuo yhteys ja seuraamaan uskollisesti Herraamme. Taivaallinen Isämme, sanasi kehottaa meitä kantamaan toistemme taakkoja. Auta meitä olemaan niiden tukena, joiden elämää varjostaa suru, sairaus tai yksinäisyys. Nyt rukoilemme erityisesti tässä poikkeustilanteessa tuon koronainfektion kouriin joutuneiden puolesta. Auta niitä, jotka sairastavat, paranna. Anna voimia, rakkautta, viisautta kaikille, jotka ovat auttamassa. Ja auta meitä kaikkia tässä tilanteessa kääntymään nimenomaan sinun puoleesi, etsimään apua sinulta, koko elämän antajalta. Kiitos, että meidän Herramme Jeesus Kristus on myös kantanut kaiken sairauden. Tue ja lohduta niitä lähimmäisiämme, joiden puolesta on pyydetty seurakunnan esirukousta. Kannamme eteesi äidin, jonka aikuinen tytär on yllättäen tästä elämästä kutsuttu iankaikkisuuteen. Lohduta äitiä, lohduta kaikkia muitakin lähellä olevia ylösnousemuksen toivolla. Kannamme eteesi myös vakavan sairauden kanssa elävää ihmistä ja sitä tulossa olevaa leikkausta. Anna viisaus, anna siunaus siihen leikkaukseen ja auta kaikkia myös tässä perheessä luottamaan sinun hyvään apuusi. Kiitos, että saamme myös tuoda kaikki hiljaiset rukouksenne. Kiitos, että kuulet ja autat. Taivaallinen Isämme, me ylistämme sinua siitä, että poikasi Jeesus Kristus on sovittanut synnin ja kuoleman. Kun kuolemamme hetki koittaa, ota meidät luoksesi taivaaseen ylistämään sinua ikuisesti. Kirkollisena ilmoituksena vain lyhyesti se, että edelleenkään tässä tilanteessa seurakunta ei kokoonnu, mutta että sitten eri tavoin sosiaalisen median kautta kyllä tietoa tulee. Seurakunnan kotisivuja kannattaa seurata ja lehdissä myös ilmoitetaan mahdollisista niistä asioista, joita sitten pyritään välittämään internetin kautta. Saamme yhdessä rukoilla niin kuin Herramme Jeesus Kristus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kiittäkäämme Herraa, Jumalalle kiitos, halleluja, halleluja, halleluja. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä.
Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.